Sateenkaaritalossa voi käydä jokainen mielenterveyskuntoutuja, joka tarvitsee väliaikaista asumispaikkaa, lämmintä lounasta tai mielenkiintoista vapaa-ajan viettoa. Heillä on tarjolla jokapäiväistä ohjelmaa ja jopa matkoja, joita huitavat ammattitaitoiset asiantuntijat. Sateenkaaritalo kuuluu Sirkkulan puiston toimintayhdistykselle, jonka jäsenet tekevät työtään usein vapaaehtoisesti. Itse olen tuolla Itä-Suomen yliopistolla sosiaalityön koulutusohjelmassa yliopisto-opettajana, ja sitten tämä tavallaan on tämmöistä niin kuin yhteiskunnallisen vaikuttamisen tehtävää, joka kuuluu sitten myös sinne niin kuin akateemiseen maailmaan, niin sitten tavallaan menee siihen myös tämmöiseen vapaaehtoistoimintaan itsellä tämä työ. Koen sen mielekkääksi tämmöiseksi niin kuin omaa alaa ja sosiaalityötä lähellä olevaksi toiminnaksi, ja sitten myös se, että tekee jotain merkityksellistä yhteisön ja oman kunnan hyväksi. Tällä hetkellä yhdistyksessä on 20 ihmistä, jotka ovat erityisesti päihdehuollon ja terveydenhuollon asiantuntijoita käytännön työssä. Yhdessä he pyrkivät vähentämään asunnottomien määrän Kuopion kaupungissa ja omassa kunnassaan. Viestiä tulee niin pääsääntöisesti hyvin niin kuin, positiivisia. Asukkaat viihtyy meillä, ja sitten toisaalta myös meidän yhteistyöverkosto arvostaa ja eri toimijakumppanit tässä kaupungissa arvostaa meidän toimintaa. Ja tokihan tässä esimerkiksi tällä alueella, jossa nyt ollaan, niin myöskin sitten alueen asukkaita täytyy kuulla ja heidän kanssa hyvin tiiviisti tehdä yhteistyötä. Julia Pitunova, Igor Ilhovski, Pavel Muzyka, viestit Karjala Kuopiosta.